tämmöisessä paikassa täällä ihmiset asuu. Leikkipihassakin löytyy ihan kivasti. Sisällä on niin autiota ja turvallista. Ja sitten toisen kulkuneuvo. Corvetella pitäisi lähteä liikkeelle. Että tämmönen pelihän se tämä 7.3 Corvette on. Alussa semmonen pikahuolto. Vähän öljyä sinne tänne ja vettä. Jos se vaikka kestäis. Takana on ruotsalainen ase. Jossa tietenkin on ruotsiksi kirjoitettu jotakin aivan älyttömän hauskaa. Mut siellä menee moottoritie ja siispä sinne. Niinkin uskomaton juttu kävi, että oli pysäkkipaikka ja vielä ruotsalaisella tiellä, mistä näkee maisemia. Se on kyllä aika lailla epätavallista ainakin. 350 kilometriä ajoin enkä nähnyt muuta kuin tämän. Hyvähän se näin. Näyttämään perävaloja toinen. Piti pysähtyä ihmettelemään.
sitten on tullut tänne studioon.